10 tyhmää tapaa kuolla. Niin monta hauskaa tapaa kuolla. Kaverisi päättää tehdä jotain erittäin tyhmää ja naama palmaat siitä. Se toi on niin tyhmä! Olet hieman tai vähän enemmänkin pullaa ja kaadut tuolista. Tangas kiersi sisään vesilasiin, etkä saa sitä pois. Ammut ystäväsi Nerf-aseella ja ammus Kimpoa takaisin. Yritän painava esine tippaa sinun päälle. Muita on Matti, Na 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 na. Na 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 na.